Aloitamme kotimaisen yleisurheilutarjonnan Koski TL:stä, jossa Heli Koivulaa lukuun ottamatta kilpailivat maamme parhaimmat pituushyppäjät ja kolmiloikkaajat. Euroopan cupissa ollutta Heli Koivulaa olisi tosiaan tarvittu Kosken 8 hyppy- ja loikkakarnevaaleissa, mutta kotimaan tilastokakkonen 19-vuotias Johanna Halkoaho leiskauttaa pituudessa meikäläisittäin mukavat 631 ja on selvä voittaja. 3 päivän ajan hyppykoulussa ollutta nuorempaa väkeä kiinnosti enemmän välipalana tarjoiltu lämärikisa, kun takaisin kasvattajaseuraansa Turun Palloseuraan ulkomailta palaava maailmanmestari Hannu Virta antoi tyylinäytteitä. Miesten kolmiloikka oli saksalaisen Volker Main hallussa. Aikoinaan nuorten maailmanennätyksen 17.50 loikkunut Mai pomppii nyt 16.48. Juhan Meriluoto alkaa kuntoutua ja pääsi tänään 15.96. Kun tuloksilla ei ole oikein herkuteltu, niin tuore aerobikin Euroopan ja maailmanmestari Tuuli Matinsalo antaa lisäpotkua karnevaaleille. Tuulin hypyistä taisi olla hyötyä, sillä miesten pituudessa kuvapoika Kenneth Castrén venyttää kesän kärkituloksen 7.78 ja samaan pääsi myös Mika Kahma, mutta molemmissa kuitenkin liikaa tuulta. Naisten kolmiloikan voitti Paula Laakso 13.28.